Minä suuttelen. Joo. Ai kukaan suuttelee sitä? Ketä ottaa, tekö otatte sitten kaappaa? Joo. Otan vähän. Mäkin haluan. Te talutatko viikossa? Joo. Hyvä. 1–3 metriähän se on aika hyvä. Älä hengitä sisään. No niin, sitten polvilleen. Taippua. Hyvin Menit aika nopeasti siihen, mutta... Mä laittanut sen hanan täyteen, että se on Saatte vähän jo nopeasti. itekin vähän. Nyt meni henkeä. Niin, nyt meni nenään. Taippua. Kyllä hyvä. Tää on tuntku. Kyllä näin. Öpöä. Tuntuuko sulla oikeesti jossain? Hei. Silmissä. Se lähti sinne. Oli tauko. Vetästä vähän keuhkoa. Niin, pojat meni vähän siihen aika nopeasti, että kävelitte siihen pilveen vähän. No just sellainen. Vetäs suoraan henkeä vaan. Nyt menee kampaalle. Joo, korjaa vähän kampausta, ei oikein näytä enää hyvää. Nyt sopivasti tuuli on kyllä, että vie tästä pois. Tatu mitä kännykkä? Mä en mene. Ei oo. Miltä se tuntuu? Kiva.